2003 Tuupakassa, niin tota, oli hyvin tämän näköistä, että et, tota, niin meillä oli kohtuullisen pienet tilat ja tota, niin, missä niin kuin työskenteltiin aika tiiviisti siinä. 6 henkilöä oli silloin siellä, niin siitä se tarina silloin aikoinaan lähti liikenteeseen. Kun tulin Fidelixille, niin olin itsekin vielä aika noviisi näissä asioissa, mutta vuosien varrella on kokemusta tullut ja erilaisia näkemyksiä asioihin. Ja joku voisi sanoa, että olen tämmöinen Fidelix-dinosaurus, mutta vieläkin sitä oppii uusia asioita. Ja se on ollut ilo huomata, että ei ole jämähtänyt paikalle. Firma on kasvanut paljon siinä tässä matkan varrella ja tota niin, meillä on totta kai, tota, kun porukkaa on tullut lisää, niin on tietenkin organisaatio kehittynyt ja se on niin kuin hyvä, että ollaan oltu niin kuin koko ajan semmoisessa pienessä muutoksessa. Ja ihan sieltä alusta saakka niin kyllä meillä on niin kuin korostunut tämä niin kuin vastuu ja vapaus ja niin kuin luottamus, että ihmisiin luotetaan ja tota niin, asiat silloin yleensä toimii aika sujuvasti. Mieleenpainuvia hetkiä on paljon, että kyllä ne liittyy aina jollain tavalla tämmöiseen niin kuin tiimissä yhdessä työskentelyyn, jonkun projektin tai päämäärän saavuttamiseen ja tämän tyyppiset. Mun uran mieleenpainuvin projekti on ollut Amoseleksin museo, joka rakennettiin vanhan linja-autoaseman alle. Se oli vaativa kohde, mutta siitä selvittiin kollegoiden avulla. Firmassa on tapahtunut paljon viime aikoina ja yritys on kasvanut ja tulee kasvamaan ja palvelun tarjonta on muuttunut ja tulevaisuus näyttää meidän osalta kyllä valoisalta. Jos katsoo noita globalisaatiota ja tota niin, ilmastonmuutosta ja tätä kaupungistumista, niin kyllä mä uskon, että nämä asiat, minkä ympärillä me tehdään töitä ja minkä asiat työskennellään, niin ne tulee korostumaan, niiden merkitys tulee kasvamaan varmasti tulevaisuudessa vielä lisää. Eli tekemistä piisaa ja erittäin mielenkiintoisia aiheita tulossa.